Tiedätkö sä, mitä Justihin tapahtuu? Tiedätkö, mitä sä tulit juuri tehneeksi? Tunnetko sä mun? Otat Välitalo Esko. Väärin. No kaikkihan Välitalo Eskon tuntuu. Välitalo on Eskon tunto. Niin, jonka sanotahan tietenkin ilman totuuden perää tappaneen puukoolla 7 miestä. Niinkö? Tiedätkö mitä? No. Mä en ole pelkästään sen Välitalon Esko. Mä oon teidän kuninkaanna. Isäs voi ollakin. Mutta se ei vaan taida tietää, mitä kaikkea täällä Välitalon nimissä tehdään. Osasippas. Minä en tätä aloittanut. Kaikki näkyy sen. Mä oon tällainen. Mitään itselleni mahra.